Naivistinen näkemys robotiikan lainsäädäntöön Suomessa. Arvoisat kuulijat, aloitan lyhyellä taidehistorian oppitunnilla. 1900-luvun alussa syntyi naivismiksi nimetty taiteen suuntaus. Naivismia määrittelee 3 keskeistä seikkaa, jotka ovat korostunut kontrasti värien käytössä, litistynyt perspektiivi sekä yksityiskohtien tasapuolinen esittäminen huolimatta siitä, kuinka kaukana esine on katsojasta. Naivistiset kuvat ovat tarkoituksella lapsellisia ja tyylillisesti korostetun yksinkertaisia. Naivistisen taiteen tarkoitus on kommunikoida asioita selvästi ja yksinkertaisesti, ilman välittömiä piilomerkityksiä katsojan ja teoksen välillä. Jos kuvassa on 2 kissaa ja kukka, kuva käsittelee 2 kissaa ja kukkaa. Teoksen tarkoitus on selvä kenelle tahansa. Ohessa on yksi esimerkki naivistisesta kuvasta, jossa 2 naista ja 2 miestä pelaavat dominoa. Otan tässä puheenvuorossa tarkoituksellisesti naivistisen position ja kommunikoin asioita yksinkertaistaen, jotta saan välitettyä keskeisimmät pointtini kuulijoille. Lainsäädäntö on alana hyvin teknistä ja kyynistä touhua, joka usein tuntuu unohtavan pienen ihmisen oikeudet. Monissa tilanteissa lainsäädäntö suunnitellaan siten, että se suojelee valtion omia työntekijöitä tai nykyisessä neolibertaarisessa poliittisessa ilmapiirissä yritysten ja pankkien oikeuksia pienten ihmisten yli. Juristeille ja monille poliitikoille lainsäädännössä keskeinen tavoite on onnistua luomaan normistoa ja koodistoa, joka on ristiriidatonta olemassa olevan koodiston kanssa. Monesti suurimpia esteitä uudistaville laeille on se, että samankaltaisia lakeja on jo olemassa, ja jotta uusia lakeja saadaan säädettyä, pitää aikaisempaa pykäläviidakkoa purkaa. Tämän tasoinen teknisyys ei minua kiinnosta. Totean naivisti vain, että eettisen lainsäädännön pitää palvella sekä ihmisten että maapallon hyvinvointia. Mikäli lakisedät ja tädit selittelevät tai keksivät syitä sille, miksei näin voi toimia, on tällöin naivistinen vastaukseni, että kyse on joko älyllisestä laiskuudesta tai vallantahtoisesta valehtelusta. Mikäli eduskunta ja virkamieskoneisto välittävät ihmisten ja maapallon hyvinvoinnista, he tekevät moraalisesti oikeita ratkaisuja, jotka edistävät hyviä ja oikeita asioita, tai sitten he eivät näin tee. Mitä sitten ovat hyvät ja oikeat asiat? Ne ovat sellaisia, jotka edistävät kiltteyttä, ystävällisyyttä, toveruutta, huolenpitoa, rehellisyyttä, luottamusta ja biosfäärin hyvinvointia kokonaisvaltaisesti. Naivistisesta perspektiivistä katsottuna asia on juuri näin yksinkertainen. Naivista perspektiivistä katsottuna kaiken lainsäädännön, kuten myös tulevaisuuden robottilakien, tulisi lähteä siitä olettamuksesta, että robotisaatio edistää sekä ihmisten että eläinten oikeuksia ja vähentää ihmisen tuottamaa ympäristökuormitusta. Tähän liittyen voi todeta, ettei liikenne- ja viestintäministeriön lausuntakierroksella olleessa robottistrategiassa ollut mainittu sanallakaan ihmisoikeuksia, tasa-arvoa tai vapautta. Ympäristöeettinen näkökulmakin loisti poissaolollaan. Suomen ensimmäinen robottistrategia tai sen luonnos oli sekä näköalaton että visioton, sillä se ei tällä hetkellä uudista poliittista keskustelua tai viitoita keinoja varautua tulevaisuuden suuriin haasteisiin. Se on pitkälti pragmaattinen paperi, joka on veistetty business- ja teollisuusnäkökulmia hyödyttävillä tavoilla. Kyseinen paperi ei ota huomioon sitä, että robotisaation ja tekoälyjen kehittyminen tulee muuttamaan koko sitä käsitteellistä matriisia, jolla me ihmiset ymmärrämme maailmaa. Sellaiset sanat kuin järki, tunteet, vapaa tahto, tietoisuus, mieli ja ihmisluonto tulevat muuttamaan merkitystään lähes täydellisesti. Mahdollisesti myös työn asema tulee kokonaan muuttamaan merkitystään ihmisen elämää määrittelevänä tekijänä. Robotisaation myötä tulee todennäköisesti väistämättömäksi implementoida perustulon kaltainen järjestelmä ja hyväksyä se, että ihmisten hyvinvointi rakentuu jostain muusta kuin palkkatyöstä, mikäli siis haluamme yhä edelleen elää ihmisarvoista elämää lajina kokonaisuudessaan. Naivistisesti voi sanoa seuraavan asian. Meillä ei ole varaa ajatella tulevaisuuden yhteiskuntaa siitä näkökulmasta, että vain harvat ja valitut ihmiset voivat omistaa tuotantovälineet ilman, että työn hedelmien hyötyjen jakoa mietitään uusilla ja radikaaleilla tavoilla. Muutos tulee olemaan yhtä suuri käsitteellinen vallankumous kuin mitä tapahtui Darwinin evoluutioteorian ja kvanttifysiikan löytymisen myötä.
Tuolloin siirryimme Raamatun kuvaamasta myyttisestä maailmasta tieteelliseen maailmaan, jossa kukaan ei enää vakavissaan usko Jumaliin. Emme kykene selittämään 1850-luvulla eläneille ihmiselle internettiä. Nyt syntyvät lapset elävät käsitteellisesti sellaisessa maailmassa, jota meidän on vaikea ymmärtää, ellemme ole tietoisesti varautuneita tulevaisuuden muutoksiin. Mikäli Suomeen halutaan robottilaki, sellainen robottilaki, jolla on merkitystä, sen pitää visionäärisyytensä puolesta olla yhtä pioneerihenkinen kuin Yhdysvaltojen perustuslain tai YK:n ihmisoikeusjulistuksenkin. Keskeistä on siis se, että laki määrittelee tulevaisuuden yhteiskunnan suuntaviivoja satojen vuosien päähän. Nykyisin lainsäätäjät haluavat lainsäädännön olevan pitkälti reaktiivista. Vasta kun joku tekee jotain tyhmää, niin säädetään laki estämään tyhmää käyttäytymistä jatkossa. Tähän yleiseen periaatteeseen ei ole robotisaation kohdalla varaa. Olisi hyvä estää pahimpien tyhmyyksien tapahtuminen jo etukäteen. Robotisaation verotukseen ja omistamiseen liittyvät kysymykset tulevat lähes väistämättä olemaan kommunistisia tai sosialistisia kysymyksiä. Maapallolla ei ole resursseja sitä varten, että 10 miljardia ihmistä omistaisi sekä auton, jääkaapin että henkilökohtaisen palvelurobotin. Robottien omistamisesta taas ei voi tehdä harvojen ja valittujen etuoikeutta siinä vaiheessa, jos kyseessä on kokonaisvaltainen suorittavasta työstä tai kotitöistä vapautuminen. Maailmassa, jossa on saatavilla ilmaista loputonta työtä, joka ei heikennä ihmisten hyvinvointia, ei ole reilua, että tämän työn hedelmät eivät ole kaikkien saatavilla. Robottien ja kuka ties itseään ajavien henkilöautojen omistamisessa on välttämättömyyden pakosta oltava jonkinlaista sosialismia, mikäli haluamme lajina elää ihmisarvoista elämää maapallolla satojenkin vuosien kuluttua. 1700-luvun alussa Ruotsissa ja silloisessa Suomessa otettiin käyttöön julkisuusperiaatteeseen nojaava lainsäädäntö, josta onkin tullut nykyaikaisen hyvinvointivaltion keskeinen kantava voima läpi vuosisataisen historiamme. Vuosisatoja kestänyt hallinnon periaatteellinen läpinäkyvyys on ollut yksi niitä keskeisiä syitä, miksi Suomi ja Ruotsi ovat maailman parhaiten järjestäytyneiden valtioiden joukossa nykypäivänäkin. Avoin korruptio on Suomessa ollut vaikeaa jo ennen autonomian aikaa. Samankaltaista pitkänäköisyyttä on hyvä edellyttää suomalaiselta robottilailta, joka velvoittaa tavallisten kansalaisten sijaan lainsäätäjiä ja valtion henkilöstöä itseään toimimaan eettisten periaatteiden pohjalta. Naivissa ideaalitilanteessa suomalainen robottilaki tulee olemaan koko maailman historiaa määrittelevä dokumentti, jota kopioidaan samalla tavalla kadehtien kuin Ranskan vallankumouksen keskeisiä periaatteita. Suomalaisen robottilain tulisi velvoittaa kansanedustajat toimimaan siten, että he miettivät teknologian hyvinvointivaikutuksia tulevaisuuden näkökulmasta. Robottilakimme voisi myös velvoittaa kansanedustajia toimimaan sen puolesta, että maailmalla ratifioitavat kansainväliset robottisäädökset edistävät sivistystä, hyvinvointia, tasa-arvoa, oikeudenmukaista tulonjakoa, työstä vapautumista sekä luonnon että ilmastonsuojelua. Nämä ovat kaikki arvoja, jotka ovat perinteisesti olleet suomalaisen yhteiskunnan ytimessä. Suomalaiset kansanedustajat ja muut lainsäätämiseen keskittyneet henkilöt voitaisiin velvoittaa toimimaan EU-tasolla siten, että he lobbaisivat eksplisiittisesti sellaisen robottikoodiston kehittämisen puolesta, joka kieltää robotiikan kehittämisen epäeettisiä tarkoituksia varten globaalilla tasolla. Robotisaatio, joka ei jo lähtökohtaisten perusperiaatteidensa suhteen edistä kiltteyttä ja ystävällisyyttä, ei tule sitä spontaanisti itsestäänkään tekemään myöhemmissä vaiheissa. Tulevaisuuden yhteiskunnan arvojen muotoutuminen tapahtuu nyt, ei huomenna, ja tästä junasta ei ole vaihtoehtoja myöhästyä. Toisin sanoen, tarvitsemme kansainvälistä lainsäädäntöä, joka eksplisiittisesti ennakolta kieltää kehittämästä teknologiaa, jolla voi suorittaa automatisoitua tappamista, mielivaltaista vakoilua tai lisätä ympäristökuormitusta. Se, mitä naivistisesta näkökulmasta oikeastaan pitäisi kehittää, on aurinkoenergialla toimiva robotiikka, joka kerää roskia, istuttaa puita, hoitaa komposteja, optimoi liikennettä ja analysoi biosfäärin hyvinvointia. Tämä kaikki on jo mahdollista nykyteknologialla. Emme puhu tieteisfiktiosta näiden asioiden kohdalla.
Konkretiasta ja konkreettisista ongelmista ehdin mainitsemaan vielä muutaman sanan. Klassiseksi muodostunut esimerkki, joka kiteyttää useat ongelmat havainnollistettavaan muotoon, on esimerkki itseään ajavasta autosta, jonka pitää mahdollisessa kolaritilanteessa päättää, ajaako se tielle juosseen lapsen yli vai väistääkö se ojaan matkustajat kyydissään, mahdollisesti tappaen matkustajat. MIT Technological Reviewssa julkaistun artikkelin mukaan tästä ongelmasta ei ole ulospääsyä. On tehtävä arvovalintoja sen suhteen, kuka kuolee, ja nämä arvovalinnat on ennakolta ohjelmoitava itseään ajaviin autoihin. Tielle juossut lapsi ei välttämättä ole tehnyt tietoista valintaa eikä ole perillä mahdollisten valintojen seurauksista. Aikuinen, joka hyppää auton kyytiin, taas tekee tietoisen valinnan ja hyväksyy liikenteen riskit. Mikäli tämä ei ole kollektiivinen yhteiskunnallisen tason ongelma, jossa valtiolla on sanottavaa asioihin, niin en keksi, että millä sitten olisi. Itseään ajavien autojen onnettomuustilanteiden kohdalla kyse on selvästikin oikeudenmukaisuudesta ja reiluudesta. Tällöin ei ole hyväksyttävää, että kukin saisi itse valita autostaan onnettomuutta varten asetuksen, joka uhraa joko kuskin itsensä tai pyrkii suojelemaan kuskia onnettomuustilanteessa. Ne, joille Wangin dilemma on tuttu asetelma, ymmärtävät kyllä, mihin se johtaa. Mikäli taas autot ohjelmoidaan aina suojelemaan kyydissä olevia, silloin se tehdään kevyen liikenteen turvallisuuden kustannuksella, ja henkilöt, joilla on varaa suurempiin autoihin, ovat paremmassa asemassa onnettomuustilanteissa. Tuskin meistä kukaan haluaa elää yhteiskunnassa, jossa ihmisarvo määritellään varallisuuden perusteella. Oma ongelmavyyhtinsä on myös itseään ajavien autojen ajotietokoneiden yksityinen hakkerointi. Tänä päivänä kuka tahansa saa poistaa esiasennetun Windowsin tietokoneeltaan ja laittaa Linuxin tilalle ilman, että hardware-komponenttien takuu raukeaa. Tämä ei myöskään ole laiton teko. Kuka tahansa saa tehdä kotitietokoneellaan melkein mitä tahansa. Pitäisikö kuitenkin ajotietokoneiden hakkerointi tehdä laittomaksi? Mikäli taas näin tehdään, eikö tällöin kaikkien automallien ajotietokoneiden liikennesääntöjen noudattamiseen liittyvä algoritmiikka tulisi olla avointa? Kyseessähän kuitenkin on teknologia, joka liikkuu julkisessa tilassa ja joutuu noudattamaan yhteisesti säädettyjä sääntöjä. Tavallisella kansalaisella tulisi olla ainakin periaatteellinen pääsy siihen algoritmiikkaan, joka määrittelee julkisen tilan turvallisuutta. Samalla tavalla kuka tahansa voi hakea käsinsä liikennesäännöt tai muut säädöskirjat, jotka ohjaavat viranomaisten toimintaa. Mielenkiintoista tietysti on, että mikä insentiivi yksityisellä yrityksellä on kehittää itseään ajavan auton koodia, jos se lainsäädännöllisesti pakotetaan avoimeksi. Mikäli taas oman auton tietokoneen hakkerointi ei ole laillista, millä perusteella se voidaan kieltää? Omistusoikeus on ollut pitkään länsimaisen oikeusvaltion yksi keskeisiä piirteitä, ja tähän päivään asti ihminen on saanut rikkoa tietokoneensa tai telkkarinsa niin halutessaan. Lisämausteena soppaan voimme pohtia sitä, että jos jokaisessa autossa on musta laatikko, joka säilöö tietoa ajotilanteesta, saako moisen vakoilulaitteen laittaa pois päältä? Entä saako oman ajotietokoneensa logitietoja editoida vapaasti? Saako omaan ajotietokoneeseen asentaa itse tekemänsä algoritmin? Jos ei saa, miksi ei? Ja millä tämän voi estää? Omistaahan tekijä sekä koneen että koodin. Linuxia käyttämällä voi omasta kotitietokoneestaan laittaa kaikenlaisen vakoilusoftan helposti pois päältä. Miksi näin ei saisi olla myös itseään ajavan auton kanssa? Eiväthän täysin mekaaniset vanhan koulukunnan autotkaan vakoilleet kuskejaan. Itse en tällä hetkellä ole kovinkaan innoissani siitä, että ilmeisesti joidenkin automerkkien tietokoneet päivittelevät itseään edes ilmoittamatta siitä kuskilleen. Mikäli itseään ajavien autojen algoritmiikka kehittyy riittävästi, saako ihminen enää ajaa autoa lainkaan? Mitä tällöin käy spontaanille valinnanvapaudelle? Minulla ei ole aikaa puhua tästä aiheesta tämän enempää, mutta voisin helposti nostaa esiin samankaltaisia ongelmakysymyksiä muiltakin elämän alueelta. Keskeinen pointti, jonka toivoisin jäävän kuulijoiden mieliin, on kuitenkin seuraava. Tulevaisuuden yhteiskunnan lainsäädännölliset kysymykset tulevat olemaan täysin uudenlaisia, eikä niitä voi lähestyä vanhakantaisella ajattelulla. Tähän liittyen toivoisin, että tulevaisuuden yhteiskunnan lainsäädännössä ollaan rohkeasti naiveja ja pyritään tietoisesti luomaan maailmasta teknologian avulla paikka, jossa ihmisoikeuksia, kuten yksityisyyttä ja vapautta, vahvistetaan. Tekoälyistymisellä
voidaan luoda maailmasta kiltimpi ja ystävällisempi paikka, jossa ihmisillä on mahdollisuus toteuttaa itseään ja nauttia taiteesta, kauneudesta ja tietoisuudesta sellaisella planeetalla, jonka biosfääriä hoidetaan ja korjataan.